Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And welcome into our meditation, full moon meditation. We say in Virgo it is the moon itself is in Pisces, but this time when the sun is shining over the face of the moon is said that it is in Virgo. Tervetuloa kaikille tämän aamuiseen mietiskelyn, jossa on täyden kuun mietiskely. Sanomme, että se on neitsyössä, mutta kuu itse asiassa on kaloissa ja tuo auringonvalo tulee tämän merkin kautta. The sun is in Virgo and that is why it is sending forth the energies of the Virgo. Ja tuo aurinko on siis, sanotaan, että se on neitsyössä ja sen tähden auringon energia on ikään kuin varustettu neitsyön energioilla. First of all, I wish that you all have been able to be with Michael yesterday night. It was yesterday night here in Europe, when you went very carefully through many important aspects of Virgo. Toivottavasti teillä oli mahdollisuus eilen olla Michaelin mukana mietiskelemässä ja käydä erittäin tärkeitä asioita läpi neitsyöstä. In this service meditation we cannot go through so much. We pick up some ideas. Tässä palvelusmietiskelyssä emme voi mennä niin syvälle näihin yksityiskohtiin. Otamme joitakin asioita, joita mietiskelemme. This keynote, this motto of Virgo is amazing motto. Nämä avainsanat ja motto neitsyölle ovat todella uskomattomat. I am the mother and the child. I God, I matter am. Minä olen äiti ja lapsi. Minä Jumala, minä materiaa olen. It consists all of these evolution, human evolution. Tämä ylläpitää koko ihmisevoluution. And in that sense, it is one of the reasons why Virgo is maybe not really understood in its heights. Tämän tähden, että se kattaa koko ihmisevoluution, on varmasti syy, minkä takia sitä ei pystytä ymmärtämään sen korkeuksia. We must remember that our monad is existing on the level which we say that the Virgo is governing it, the monadic level. Monadimme on tasolla, jota sanotaan, että neitsyt hallitsee tätä tasoa. Interesting. And when we think about this idea that Virgo is one of the so-called oldest of signs, jos ajattelemme vielä, että tuo neitsyt on yksi niin sanotuista vanhimmista merkeistä. These two mother signs which are relating us to earlier solar system, Cancer and Virgo. The Virgo is the one which is bringing us a lot of these energies which has to be now cultivated. They have to be raised into the higher place. Kun ajattelemme näitä kahta äiti-merkkiä, rapua ja neitsyttä, neitsyt on se, joka korjaa tätä vanhempaa, aikaisempaa energiaa, ainetta. And we can say that the Cancer is that what is captivating all kinds of patterns which are relating to the past and this kind of rotary motion where we are in prison in the past. Ja
ravussa voimme ajatella taas, että me olemme ikään kuin vankina tuon menneisyyden kanssa, joka vain pyörii ympyrää ja emme pääse eteenpäin. So moon, which is related to all of that idea of the elemental life and those patterns which are not from this solar system, then the moon, in both cases, they are the rulers, but in Virgo it is in esoteric level, and that's why it indicates the possibility that the now soul can start to mold the lower form. Tuo kuu, joka ilmentää näitä molempia molemmissa merkeissä, ne on hallitsija molemmissa merkeissä, niin neitsyen tapauksessa se on kohonnut esoteeriselle tasolle, joka kuvaa, että nyt sielu pystyy näitä energioita ja tätä muotoa jo muokkaamaan. So here we see these on the background, you see these rulers in these little banners, näissä pienissä bannereissa näitä nuo hallitsijat, vähän hämäränä kyllä, Mercury, Moon and Jupiter on the top. Merkurius, kuu ja Jupiter korkeimpana. So, and behind us, this piece of music is translated by NASA from this recording that Voyager was catching when it was passing through passing the planets and passing now the Jupiter. Tässä taustalla on Jupiterin ääniä, joita Voyagerista on napattu ja käännetty musiikkikielelle. These recordings are found from these planets which are beyond the Earth towards the universe, towards the cosmos. Näitä nauhoituksia löytyy niistä planeetoista, jotka on maasta poispäin. So here again we see the symbol, the cliff of Virgo. Tässä näemme neitsyen symbolin. And we see these like three peaks. You can think about the three levels. And this mother and father, which are in Virgo like both powerful. Tässä näemme ikään kuin äidin ja isän, jotka ovat yhtä voimakkaita. And this Pisces, which is hidden there and which is indicating the sun. S-O-N, son, the child. So all of these levels we are meeting in Virgo. Kaikki nämä tasot löydämme neitsyestä. One of the symbols of Virgo is the woman with ear of corn, or the sheaf of wheat, or the branch of fruit in her arms. Yksi näistä neitsyen symboleista on nainen, jolla on tuo tähkä, joko maisin tähkä, taikka vehnän tähkä, taikka vehniä, taikka sitten
hedelmiä käsissään. Telling about the connection, fruitful connection to earth and the matter, bringing the holy life into matter, bringing the life into matter. Tämä kuvaa elämän virrasta, joka tulee neitsyjen kautta ja tuo pyhän elävän elämän aineeseen ja maan päälle. It is also said that Virgo is so-called goddess of the two ways. Puhutaan, että neitsyt on myös kaksisuuntainen jumalatar, because it is expressing the Holy Mother principle, symbolizing matter, and also the custodian of the Christ life in matter. Eli tuo sama asia, jossa hän on pyhä äiti, joka tuo symbolisesti, joka symboloi siis ainetta, mutta myöskin joka on Kristuselämän vartija aineessa. Let us contemplate a little bit about this side of Virgo. Mietiskelkäämme hetken aikaa tätä asiaa neitsyessä. In this Jofra's image, if you look above the angel, the angels indicates this idea of
solar angels, which are really in work in Virgo. Kun katsomme tuon naisen yläpuolella olevaa hahmoa, taikka tämän enkelin yläpuolella, tämä enkeli kertoo aurinkoenkelten työstä aineessa ja maan päällä. We see the Thoth who is standing between the gates of initiation or the pillars of initiation. Näemme tuolla kaukaisuudessa Thothin, joka seisoo pilareiden välissä, indicating the wisdom which is gained throughout this huge evolution in Virgo, kertoen tuosta viisaudesta, jota kerätään suuren evoluution myötä naturessa. Mercury is the first ruler, and in that sense makes Virgo energy very sharp and interested in many things, and the Virgo energy tries to correct everything. In that sense you see Virgo, that is why Virgo is said to be one of the critical signs as well. Näette Venezuelan toimivan, kun Merkurius on ensimmäinen hallitsija, jossa se on kiinnostunut kaikesta, mutta sillä tavoin, että se pyrkii korjaamaan ainetta. Ja se tekee neitsyöstä tällaisen kriittisen merkin, ainakin jota sanotaan. So in Virgo is happening the idea of initiation. Neitsyössä tapahtuu initiaation idea. It's the sign of a huge labor and service. Se on merkki, josta tapahtuu suuri työ ja myöskin palveleminen. This service is the whole idea. Palvelus on kokonaisuudessaan avainajatus. But then there is one thing which is important us to remember, that through Virgo the divine second ray is the most potent in all of the signs, because the second ray is pouring out now in this time, in this present time, the most powerfully. So that's why the theme of love is also hidden and in all kinds of ways involved in the sign of Virgo. Koska tuo toinen säde, jumalallinen toinen säde, puhaltaa neitsyjen läpi kaikista voimallisimmin tässä ajassa ja tässä systeemissä. Sen tähden rakkaus on neitsyjen kaikkinainen suhde ja sen energia. When you look above this little hole in the image above, you see this whirl, but it is this huge cosmic second ray pouring through the gate of initiation. Tuolla ikään kuin tuosta reiästä kuvan yläpuolella näkyy tuo kosminen toinen säde, joka pyrkii tulemaan tuon initiaation porttien läpi. So you see the relationship to love with the children, with your own self, your soul, and with your partners, and with really the highest, the spirit. It is important and interesting to study our different loves and how do they express themselves in our lives. On mielenkiintoista tutkia rakkausteemaa kaikilla monilla tasoilla itsessämme, rakkaus itsemme, lapsiimme, partnereihimme, sielumme ja henkeemme. But in esoteric sense, Virgo is the mother of the Christ child. Esoterisesti neitsyt on Kristus lapsen äiti, and you see the star above her. Näette tuon
tähden hänen yläpuolellaan, which is always the Stella Maris, the sign of Mary, the Holy Virgin Mary. Tuo tähti hänen yläpuolellaan kuvaa jatkuvaa Neitsyt Marian läsnäoloa ja siinä mielessä syntymää. And this the sacred flame on her hand, tuo pyhä tuli hänen kädessään in the form of egg ja tuon munan muodossa. So this is fantastic image to study in all of the aspects. But we have to leave it behind now. Tämä on hieno kuva tutkailla neitsyttä monissa aspekteissa. But this key idea for us is to think about the pain which is throughout the journey of Virgo. Tuo suuri asia meidän on ajatella tuota kipua, joka on jatkuvasti tuon neitsyen matkalla, neitsyen polulla. Being hidden in the matter, ollen kätkettynä aineeseen. And how this matter has to be brought up to that it can actually have the divine life. Kuinka tuo aine tuodaan olevaisuuteen niin, että voimme ilmentää todellakin tuota jumalallista elämää. It is said that the Isis is veiled. Sanotaan, että Isis on hunnutettu. This whole veiling idea is in the symbolism of goddesses. Tuo koko idea olla hunnutettuna on kaikkien jumalattarien symboliikassa. And it really means that there is behind the matter, there is this real self. Se kuvaa, kuinka itsen takana, tuon aineen takana, hunnutetun aineen takana on se todellinen itse. And here we see how Virgo is related to all of that weaving the life. Tässä me näemme, kuinka neitsyt on kaiken sen takana, jossa kudotaan elämää. We can see that again in different levels. The monad itself is the highest weaver. Kaikesta korkein kutoja on monadi. But soul for us, of course, mutta sielu meidän tilanteessamme. There are patterns weaved. Kuvataan polkuja, jotka kudotaan. The patterns which are indicating the second ray, nuo polut, jotka ilmentävät toista sädettä, which are geometrical, beautiful, completed, jotka ovat geometrisia, täydellistyneitä ja loppuun asti vietyjä. Whenever the Virgo can and is allowed to function, there will come beauty out. Milloinka neitsyt todellisuudesta pystyy tekemään työnsä, niin siitä tulee vain kauneutta ulos. And in our level, we think about the monad, which is on monadic plane and which is covered by Virgo. Me ajattelemme monadia, joka on monadisella tasolla, joka hallitsee neitsyt. So in that, let us align, let us link with our soul. Linkkiytykäämme, virittäytykäämme sieluumme. And see the living geometrical pattern, the triangle between the soul, mind and the brain.
Nähkäämme tuo geometrinen polku, joka yhdistää sielun, mielen ja aivot. So that there is opening a free inflow from the higher self to the lower, niin että syntyy korkeammasta itsestä vapaa virtaus alempaan. Try to build this very carefully ja pyri rakentamaan tämä hyvin huolellisesti. Register your relationship to hierarchy. Rekisteröi omaa suhteesi hierarkiaan. Via your own group of disciples. Sen oppilasryhmän kanssa, johon olet kosketuksissa. So focus yourself in as high a consciousness as you are capable of achieving. Ja pyri saavuttamaan niin korkea tietoisuuden tilaa, kun sinun on mahdollista saavuttaa. And link up with the Christ. Virittäydy nyt Kristukseen. When Virgo really functions in the service aspect, and when you think about mother, which is indicating and expressing the complete self-forgetfulness. We go into that Virgo quality, important quality, ja kuten äiti, jonka on mahdollisuus täydellisesti unohtaa itsensä, pyri menemään tuohon tilaan itsessäsi. That we are just ready to serve, niin että me olemme ainoastaan valmiita palvelemaan. I will remind at this point because today is in our Ask project a day of triangles that we keep these very alive, our triangles. Ja muistutan, että pidämme meidän kolmioitamme hyvin vahvasti elävinä. Because these very, very alarming situation around the world, näiden monien hälyttävien tilanteiden takia ympäri maailmaa. All of us, I think we have heard about this enormous hurricane which is now coming and nearing the Caribbean islands. Tuo hirvittävä hirmumyrsky Irma, joka lähestyy Karibian saaria. Irma so our triangles has to be ready to be called in work. Meidän kolmiomme tulee olla valmiina
toimimaan, jos meitä tarvitaan. And also we all have heard about the development in North Korea. Olemme kaikki kuulleet Pohjois-Korean tilanteesta. And also in Myanmar. And all these floods which are in Texas, Louisiana, Nigeria, Bangladesh. Ja myöskin kaikki nuo tulvat, joita on ympäri maailmaa. And also huge fires. Ja myöskin aivan uskomattomia tulia. And let us now bring some ideas in. Tuokaamme nyt muutamia ajatuksia. When we concentrate to the energies of Virgo, kun keskittäydymme neitsyön energioihin, there are 3 constellations behind Virgo. On 3 konstellaatiota, jotka ovat neitsyön takana. And we will just briefly touch and elaborate them. Nyt ihan pikaisesti katsomme näitä. Behind the first decanate there is the constellation called Coma Berenices, or the hair of Coma Berenices. Ensimmäisen dekanaatin takana on Coma Berenices taikka Coma Berenicesin hiukset. This is the constellation what was earlier related to Leo. It was indicating the tail, the tip of the tail of Leo. Tämä konstellaatio aikaisemmin kuului leijonaan ja se ilmensi leijonan hännän päässä olevaa tupsua. But this constellation is related the story of deepest love. Tähän tarinaan kuuluu syvimmän rakkauden myytti. The Egyptian princess Coma Berenice was she was the disciple of Aphrodite, Venus, and her husband needed to go to war. So she was promising that if her husband would come back from the war, he would sacrifice something. Tämä prinsessa lupautui uhraamaan jotakin, jos hänen miehensä tulisi sodasta takaisin. Hän palveli Venusta, Afroditea. And the war ended and the husband came back. Ja niin sota päättyi ja hän tuli takaisin, mies tuli takaisin. Coma Berenice was famous about her amazing hair. Coma Berenice oli kuuluisa suurista mahtavista hiuksistaan. So she sacrificed the hair for Aphrodite. Ja niin hän uhrasi hiuksensa Aphroditelle, and that is why the hair is the sacrificed
here, which is the symbol of the strength and power. She sacrificed them to Venus. Ja hän uhrasi hiuksensa tuon voiman ja sitkeyden symbolin itsessään Afroditelle. Well, the order was, different. She sacrificed the hair first. The sacrifice was the first, of course. Tämä järjestys tietysti oli toinen. Hän uhrasi hiuksensa ensin. So in this decanate we find sacrifice. The need to sacrifice for something higher. Tästä dekanaatista löydämme uhrautumisen. Meidän tulee uhrautua jonkun korkeamman puolesta. Let us meditate upon this idea. Mietiskelkäämme tätä ideaa. So here we have the idea of sacrificing because of love. Tässä meillä on ajatuksena me uhraudumme rakkauden tähden. A little correction. The princess was called only Berenices. Ja pieni korjaus tuohon, että prinsessan nimi oli vain Berenices. Then the second decanate we find center. Toisen dekanaatin takana on Centaurus. And here, of course, there are many things what we could talk. On hyvin monta asiaa, mitä voisimme painottaa. But the idea here is to transform.
really the lower life has to be transformed, and there is battles between the sexes. Tämä kätkee taistelua sukupuolten välillä, and governs really the how the sexual energy is used. Ja tämä ylläpitää sitä, millä lailla seksuaalista energiaa käytetään. In the labors of Hercules, Hercules is failing the test of Virgo. And in my opinion, it is indicating about that idea of not being able to control the sexual energy. Tässä mielestäni ilmenee, kuinka Herkuleksen teossa Herkules ei pysty menemään neitsyjen testiä läpi, ja mielestäni se kuvaa sitä, että hän epäonnistuu nimenomaan seksuaalienergian kontrolloinnissa. So let us now focus upon this whole idea when we think about this. Centaur is killing Lupus, the wolf, which is first killing the lower self, but then we are it is indicating the sacrifice of the Christ upon the altar. This whole story is relating us to the second decade, to the Sagittarian second decade, the Ara, the altar. Tämä tarina vie meidät kohti Araa, jousimiessä toisen dekanaatin takana olevaan alttarikonstellaatioon. But let us meditate upon transforming the lower self, that the Hercules in us is able to go through the test of Virgo. Nostamme nuo alemmat energiat mietiskellen niin, että Herkules voi mennä neitsyjen testin voitokkaasti läpi.
Behind the third decanate is Boötis, and that is also considered one of the most oldest of signs. Kolmannen dekanaatin takana on Boötis, jota myös katsotaan kaikista vanhimmista merkeistä. He is indicating the one who is coming. Hän ilmentää sitä, joka tulee. The Savior Principle in Pisces. Pelastajan prinsiippiä kaloissa, who frees humanity from subservience to the form, joka pelastaa ihmiskunnan, joka on sitoutuneena aineeseen. He is the great healer, he is the great knower, the wise man. Hän on suuri parantaja, suuri tietäjä, viisas. So let us meditate the returning king. Mietiskelkäämme palavaa kuningasta. In the work of Labors of Hercules, tuossa työssä Herkuleksen teot, the symbol of girdle comes in question. Tuo nauhavyö tulee kysymykseen Herkuleksen teossa. This is symbolizing the preparation and readiness to serve. Tämä ilmentää valmiutta ja valmiutta palvelemiseen. And also chastity, castity and protection, ja myöskin suojauksen ja siveyden symbolia. We will think about this work more later on. Me mietiskelemme tätä ajatusta myöhemmin. But there is in Christian belief that when Virgin Mary was assumption, and was her assumption, she was giving the girdle to Thomas. Sanotaan kristillisessä uskossa, että kun Maria ylös nousi, niin hän antoi samalla tuon vyön Toomakselle.
So we will now align ourselves with the hierarchy and this great idea of service. Me virittäydymme hierarkiaan ja suureen palvelemisen ideaan. During the full moon, Master DK has been telling us that he is present and he is helping us. Täyden kuun aikaan mestari DK sanoo olevansa apuna meille. I'm sorry. In the New Testament, Christ is referring to the girdle as well. Uudessa testamentissa Kristus viittaa tuohon vyöhön. And as all of these great ones, they seem to have also girdles in their vestments. So the girdle is very old symbol of the spiritual connection. Kaikki mestarit näyttävät myös omistavan tuon vyön, joka ilmentää suurta yhteyttä henkiseen polkuun. Also, Christ in the form of Lord Maitreya has girdle. Myöskin Kristus Maitreyan muodossa, hänellä on myös tuo vyö. So from Luke, from the Testament of Luke, Luukan evankeliumista. Be dressed ready for service and keep your lamps burning. Pitäkää vaatteenne vyötettyinä ja lampunne palamassa. Like servants waiting for their master to return from their wedding banquet, so that when he comes and knocks, they can immediately open the door for him. Olkaa niin kuin palvelijat, jotka odottavat isänsä häistä valmiina heti avaamaan oven, kun hän tulee ja kolkuttaa. It will be good for those servants whose master finds them watching when he comes. Autuaita ne palvelijat, jotka heidän herransa palatessaan tapaa valvomasta. Truly I tell you, he will dress himself to serve, will have them recline at the table and will come and wait on them. Totisesti hän vyöttäytyy, kutsuu heidät pöytään ja jää itse palvelemaan heitä. It will be good for those servants whose master finds them ready, even if he comes in the middle of the night or toward daybreak. Autuaita nuo palvelijat, jos hän tapaa heidät näin valvomasta, tulipa hän ennen sydänyötä tai ennen aamun koittoa. We have these ideas with us when we salute the great ones.
Pidämme nämä ajatukset mielessämme, kun tervehdimme suuria yleviä. We align with our master. Virittäydy nyt omaan mestariisi. And if you don't know who is your master, align with the Christ. Jos et tiedä kuka on mestarisi, virittäydy Kristukseen. Salutations to the Master Moria. Tervehdimme mestari Moriaa at the center of the first ray ashramic sphere. Ensimmäisen säteen ashramisfäärissä. Emanating the red light of power, vuodattaen voiman punaista valoa. Salutations to Master Kutumi at the center of the secondary ashramic sphere. Tervehdimme mestari Kutumia toisen säteen ashramin keskellä. Emanating the indigo light of love wisdom, vuodattaen indikon sinistä rakkausviisauden valoa. Salutations to Paul the Venetian at the center of the third ray ashramic sphere. Tervehdimme Paul Venetsialaista kolmannen säteen ashramin keskellä. Emanating the green light of creative intelligence, vuodattaen vihreää luovan älykkyyden valoa. Salutations to Seraphis Bay at the center of the fourth ray ashramic sphere. Tervehdimme Seraphis Baytä neljännen säteen ashramin keskellä. Emanating the golden yellow light of harmony through conflict, vuodattaen kullankeltaista harmonian konfliktin kautta valoa. Salutations to Hilarion at the center of the fifth ray ashramic sphere. Tervehdimme mestari Hilarionia viidennen säteen ashramin keskellä.
emanating the radiant orange light of science and concrete knowledge. Vuodattaen säteilevää oranssia tieteen ja konkreettisen tiedon valoa. Salutations to Master Jesus at the center of the six-ray ashramic sphere. Tervehdimme Mestari Jeesusta kuudennen säteen ashramin keskellä. Emanating the holy rose light of idealism and devotion. Vuodattaen pyhää roosaa, idealismin ja antaumuksen valoa. Salutations to the unnamed seventh ray Johan. Tervehdimme tunteamatonta, nimeämätöntä seitsemännen säteen Johania. Emanating the radiant violet of order and magic. Vuodattaen säteilevää violettia magian ja järjestyksen valoa. Salutation to the three great ones. Tervehdimme kolmea suurta ylevää. Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Bodhisattva, Manua ja Mahachohania. And salutation to the great three Buddhas of activity, Sananda, Sanaka and Sanatana. Tervehdimme kolmea suurta aktiivisuuden Buddhaa, Sanandaa, Sanakaa ja Sanatanaa. And we salute our Father in heaven, in Shambhala. Ja tervehdimme isämme Shambhalassa taivaissa. We salute Sanat Kumara as an emanation of the planetary logos. Tervehdimme Sanat Kumaraa, planeettalogoksemme emanaatiota.
Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Welcome his presence ja toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. As group of disciples, we express the humanity. Oppilasryhmänä me edustamme ihmiskuntaa. In your imagination, do what is said. Mielikuvassasi tee, mitä on sanottu. The Christ said, stand therefore, having fastened on the girdle of truth, and having put on the breastplate of righteousness, and as shoes for your feet, having put on the readiness given by the gospel of peace. Seiskää lujina, kiinnittäkää totuuden vyö, pukeutukaa vanhurskauden haarniskaa ja sitokaa jalkineeksenne alttius julistaa rauhan evankeliumia.
in your imagination. As a group, let us go through the test of Virgo. Meidän mielikuvassamme menkäämme läpi tuo testi, neitsyen testi. When the Queen of Amazons were ready to give freely the girdle of truth. But Hercules failed this. Kun Herkules epäonnistui neitsyen tehtävässä, vaikka Amazonien kuningatar oli tuomassa totuuden vyötä hänelle vapaaehtoisesti. Let us now imagine the group going through the test of Virgo. Mielikuvassasi näen nyt, että ryhmä menee läpi neitsyjen testin. All types of evil are recorded as being subdued by girdles. Kaikenlainen paha voitetaan vyöllä. See now, being yourself, Thomas, näe itsesi olevan Tuomas. To whom is given the girdle of Mary, jolle annetaan Marian vyö. The energies of Centaur is taking under the control, ja näin Kentauruksen energia otetaan kontrollin alle.
The girdle is a symbol of unity achieved through struggle, conflict, strife, a symbol of motherhood and of the sacred child to whom all human life is truly turned. Vyö on symboli, ykseyden symboli, joka on saavutettu suuren kamppailun, konfliktin, ponnistuksen kautta. Äitiyden symboli ja pyhän lapsen symboli, jota kohti kaikki ihmiselämä kääntyy. Now we turn into our imagination. Nyt käännymme mielikuvassamme into the cave of initiation. Käännymme kohti initiaation luolaa. Saying, I am the mother and the child, sanoen, minä olen äiti ja minä olen lapsi. I God, I matter am. Minä Jumala, minä ainetta olen.
And now, dearest friends, we start the silence. Ja nyt, rakkaat ystävät, aloitamme hiljaisuuden.
Imagine the girdle of truth. Näe oma totuuden vyösi. There are also girdles which have written, into which have been written the sentences or magical words, sentences of sacred writings. So there are girdles which are the books of wisdom. On olemassa vöitä, joihin on kirjattu viisauksia ja maagisia sanoja. Ja siten ollen nämä vyöt ovat viisauden kirjoja. Also, there are traditions that there was signed the story of the family. Oli myös vöitä, joihin oli kirjattu perheen tarina. The three kings in the heavens. It is called in Finnish tradition the girdle of Väinämöinen, the great wizard and his girdle. Me myös kutsumme näitä kolmea tähteä Orionissa Väinämöisen vyöksi. So girdle has a very deep meanings. Tuo vyö, sillä on hyvin monenlaisia merkityksiä. But it is always a sign of achievement, mutta se on aina saavutuksen merkki. The girdle of Mary was given the sign of service and being ready for service. Maria antoi vyön ja sen merkitys oli olla valmis palvelemaan ja palvelemisen merkki. So all of us, we have gathered to serve the one who is coming. Me kaikki olemme kerääntyneet yhteen palvelemaan häntä, joka on tulossa. The great light is coming to earth. Suuri valo on tulossa maan päälle. Virgo is the sign of the womb. Neitsyt on kohdun symboli. The sign of Virgo is one which invites us to contemplate one of the central mysteries of existence. Neitsyt on se, joka kutsuu meidät mietiskelemään olemisen keskusmysteeriä. This meeting place of spirit and matter is the creative force of living forms. Tämä kohtauspaikka, jossa kohtaamme aineen ja hengen, on elävien muotojen luova kohtauspaikka. Our planet is that meeting place of spirit and matter. Meidän maaplaneettamme on kohtauspaikka aineelle ja hengelle. The womb is thus the place where the purity and homogeneity of a spirit is translated into the organic complexity of differentiated forms. Sen tähden tuo kohtu on kohtauspaikka, jossa kohtaa puhtaus ja ykseys, henkisen olennon ykseys,
joka sitten käännetään orgaanisiin erinäisiin muotoihin. The whole planet Earth is called Virgin Mary. Koko planeettaamme kutsutaan pyhäksi taikka neitsyt Mariaksi. In womb of time and space, all this evolution towards the higher evolution is happening. Tässä kohdussa, ajan ja paikan kohdussa, kaikki tuo kehitys tapahtuu kohti korkeampaa evoluutiota. Let us now welcome the great light, which is nearing. Tervehtikäämme nyt tuota suurta valoa, joka on lähestymässä. Let us salute the first initiation of humanity, which is on the way. Tervehtikäämme ensimmäistä ihmiskunnan vihkimystä, joka on tapahtumassa. And through our group may these energies, which is supporting the great second ray method and great second ray time on our planet. Tervehtikäämme myös tätä suurta toista sädettä, joka on sen metodeja, joka on tulossa ja tapahtumassa. So happy a new moon day for everybody. Oikein ihanaa täydenkuun päivää kaikille. So happy full moon day to everybody. Oikein hyvää täydenkuun päivää kaikille. And let us, when we think about these last years before 25, let us use again this full moon for
helping humanity in these challenges. Koittakaamme auttaa ihmiskuntaa tällä hetkellä näissä suurissa haasteissa. Meillä on enää 8 vuotta aikaa. We have only 8 years to go. And all the time fewer and fewer years. Ja koko ajan vähemmän ja vähemmän vuosia. Our time in this incarnation is very important and pleasant if you think again that there was this amazing We are sorry about this technical problem. Olemme pahoillamme tästä pienestä teknisestä ongelmasta. Yes, when we think about this amazing eclipse that was taken upon the heart of Leo, tuo pimennys, joka oli juuri leijonan sydämen päällä, which will affect humanity and can be bringing selfish things, qualities appearing on humanity, joka voi tuoda itsekkäitä laatuja ihmiskunnassa. And also now when we think about that love is strengthened via this full moon, but it can also strengthen the love, the selfish qualities which are related to something to one own self. So let us stand in strength together, as the girdle is one of the symbols of it is strength. Yksi tuon vyön symboleista on voima. Ja sitkeys, seisokaamme nyt sitkeänä, kun nämä energiat vuodattuvat. Tuo pimennyksen energia, joka vaikuttaa monia kuukausia eteenpäin. Ja myöskin tämä toisen säteen vuodatus, joka nyt tulee tämän kuun kautta. So let us together meditate and sound the great invocation powerfully. The whole hierarchy is meditating the great invocation and using it. Koko hierarkia käyttää suurta invokaatiota ja mietiskelee sitä. So let us sound very, very, very consciously. Lausukaamme nyt suuri invokaatio hyvin tietoisesti.
So let us all give our gratitude. Kiittäkäämme nyt kaikki yhdessä. Our gratitude to all of those who were present. Kiitämme kaikkia niitä, jotka ovat läsnä. We give also the helpers in inner planes, the angels. Kiitämme kaikkia avustajia sisäisellä tasolla ja enkeleitä. The Great White Brotherhood, suurta valkoista veljeskuntaa. Our eldest brother, the Christ. Vanhinta veljäämme, Kristusta. Our mother, the Holy Spirit. Äitiämme pyhää henkeä. And our Father in Shambhala, ja isämme Shambhalassa. May the blessings, the peace of Shambhala, now rest upon humanity. Levätköön Shambhalan rauha ja siunaus koko ihmiskunnan yllä. Every warring nation, kaikkien sotaisten kansojen yllä. And we give our deepest support to United Nations, the idea of hierarchy. Ja annamme syvimmän tukemme yhdistyneille kansakunnille, joka ilmentää hierarkian ideaa. We thank you for all of you. Kiitämme kaikkia teitä. We will leave this idea to guide us through this month of Virgo. Jätämme tämän suuren lausahduksen johtamaan meitä tämän neitsyön kuukauden läpi. Christ in you, the hope of glory. Kristus sinussa, loiston toivo. Now namaste from Finland over the Arctic Circle, ja nyt namaste täältä napapiirin toiselta puolen. Non nobis Domine Domine, non nobis Domine, sed nomini